Raimo Partanen tekee kiperän kysymyksen. Onko nyt vallalla tutkiva vai tukkiva journalismi? Kysymys on ajankohtainen, kun kaksi tunnettua journalistia on irtisanoutunut Ylestä tutkivan journalismin kiellon vuoksi. Mitkä muut aiheet ovat medialle kiellettyjä? Ehkä tyypillisimpiä aiheita ovat Karjalan eli koko pakkoloitut 45 000 alueen palautus. Siitä ei varmuuden vuoksi kirjoiteta juuri mitään. Toisena aiheena on Jäämerirata, josta media ei juurikaan saa kirjoittaa mitään. Siinä samalla ei kirjoiteta juuri mitään Jäämeren koillisväylää pitkin aloittelevasta Eurooppa-Aasia-liikenteestä tai kiinalaisyritysten tulevasta Venäjän Siperian valloituksesta tai kiinalaisten Jäämerin rahoituksesta. Helsinki-Tallinna-tunneli näyttää vähitellen pääsevän pannasta pois, mutta sangen hitaasti. Nord Stream 2-putkesta ja sen aiheuttamasta turvallisuusuhasta ei kirjoiteta juuri mitään. 1990-luvun vaihteen niin sanotusta pankkikriisistä kirjoittaminen on olematonta aiheen tärkeys huomioon ottaen. Tapettiinhan yhteiskunnan ja pankkien yhteistyöllä silloin noin 60 000 yritystä, noin 500 000 ihmistä jäi työttömiksi ja noin 15 000 ihmistä teki itsemurhan. Mistä ei sitten kirjoiteta mitään? Kaikista niistä asioista, joissa uhri on joutunut kärsimään silloin, kun uhreiksi on valittu suomalainen joukko ihmisiä. Mitä suurempi joukko on kyseessä, sitä varmemmin asiasta vaietaan. Ulkomaisista asioista ja kotimaisista henkilöön tai perheeseen kohdistuvista jutuista voidaan kyllä kirjoittaa, jos sellainen ei ole kiellettyjen listalla. Voimapolitiikka sitten hallitsee meitä win-win-politiikan sijaan. Onko tässä mitään järkeä? Miksi vaietaan meille suomalaisille tärkeistä asioista? Yhtenä syynä on poliittinen kielto. Ylestä eronneet Jussi Eronen ja Salla Vuorikoski sanovat, että he eivät hyväksy Ylen sanelupolitiikkaa, minkä takana näyttää olevan korkean tason kotimaan poliittinen painostus. Toinen erittäin selvä syy esimerkiksi Karjalan palautuksesta puhumattomuuteen liittyy median Venäjä-pelkoon. Sen jälkeen, kun Vladimir Putin jyrkkäsanaisesti mediatilaisuudessa kesällä 2000 kielsi Karjala-keskustelun, ei asiasta ole pukahdettu yhtään mitään. Tuntuu oudolta, kun ulkomaiset tahot kertovat vapaasti esimerkiksi kiinalaisyritysten toimista Siperiassa tai niin sanotusta isovelilaista, mutta suomalaismedia on pääasiassa hiljaa. On helppo nimetä yleisestä suuntauksesta poikkeava uutisointi esimerkiksi natseja kannattavaksi, illuminaattiteoriata suosivaksi tai Trump-vastaiseksi uutisoinniksi, vaikka se ei sitä olisi. Erityisesti pankit ja poliittiset johtajat pelkäävät, että uhrien asioiden esille tuominen johtaisi kaaokseen ja kriisiin. On aivan oikein, että yhteiskunta ja paikat joutuvat kriisiin uhrien asian tullessa esille. Eivät uhrit ole niitä tahoja, jotka näistä kriiseistä joutuvat kärsimään. Tosin käytännössä lyötyä on helpointa lyödä, joka kerran on päätetty uhriksi. Häntä ei siitä roolista hevin päästetä pois. Kenestä sitten tehtäisiin uhri? Kuitenkin valta on kansalla, vaikka se ei sitä tunnu tietävän. Lisäksi kansalaisten mielipiteet menevät niin pahasti ristiin, ettei yhteistä säveltä löydy. Miksi näin on? Vallassa oleva media on lopulta melko harvojen käsissä, ja nämä päättävät usein poliittisten johtajien painostuksesta
tai päinvastoin, mitä kulloinkin tulee pitää totuutena, joten vale saa helposti järjettömät mittasuhteet. Totuus on pahin loukkaus. Näin on käynyt hyvin selvästi lukuisissa asioissa. Vaikka Suomessa media ei yhtä tehokkaasti ole keskitetty vallanpitäjien käsiin kuin Venäjällä, se silti on keskitettyä, kuten muuallakin maailmassa. Kuinka kauan kansalaiset uskovat tai ovat uskovinaan mediaan ja johtaviin politiikkoihinsa? Kansalla on avaimet tähän ongelmaan, mutta sen tulee ensin herätä horroksestaan. Lue lisää aiheesta Pro Karelian internetsivulta tai Karjalan Kuvalehdestä tai ota yhteys allekirjoittaneeseen. Kiitos, kun kuuntelit.